Vihkiminen on julkinen rakkauden tunnustus Jumalan ja vihkiparin läheisten ihmisten edessä. Vihkimisessä morsiuspari ilmaisee tahtonsa sitoutua avioliittoon ja siihen, että tekevät parhaansa, jotta kumpikin olisi avioliitossa onnellinen. Vihkimisellä on kaksi merkitystä. Kirkollinen avioliittoon vihkiminen on sekä yhteinen kiitos- ja esirukousjuhla, että oikeudellinen ja julkinen toimitus, jonka kautta aviopuolisoille tulee tietyt oikeudet ja velvollisuudet. Kirkollinen vihkiminen merkitsee siunausta. Siunaus ei tarkoita vain uskonnollisia toivotuksia tai kauniita raamatulauseita, vaan se merkitsee rukousta, että Jumala siunaisi liiton. Ennen vihkimistä toimitetaan avioliiton esteiden tutkinta. Siten varmistetaan, että avioliitto on lain mukaan sallittu. Esteiden tutkintaa täytyy pyytää viimeistään viikkoa ennen vihkipäivää. Jos toinen puolisoista on ulkomaalainen, esteiden selvittely voi kestää viikkoja, joten liikkeellä kannattaa olla hyvissä ajoin. Kirkollista vihkimistä varten molempien vihittävien pitää olla rippikoulun käyneitä kirkon jäseniä. Vanhan tavan mukaan avioliittoon aikovien nimet ilmoitetaan, eli kuulutetaan, seurakunnan Jumalan palveluksessa ja heidän puolestaan rukoillaan. Vihkipari päättää itse omien häidensä suuruuden ja juhlavuuden. Vihkiminen voi olla usean sadan hengen tilaisuus kirkossa, tai sitten vain lähimpien läsnä ollessa suoritettava hetki. Noin viikkoa ennen vihkimistä käydään papin kanssa läpi vihkikaava ja keskustellaan parin yhteisestä taipaleesta. Mukana vihkimistä toimittamassa voivat olla vihkiparin sukulaiset ja ystävät. He voivat lukea raamatun tekstejä, olla mukana rukoilemassa hääparin puolesta ja osallistua vihkimisen musiikkipuolella. Yhä yleisin morsiammen hääpuvun väri on valkoinen. Yleisesti kirkkoon pukeutumisessa ohjeena on muistaa vihkimisen juhlava luonne. Olkapäiden peittäminen kirkossa kuuluu tapaetikettiin, mutta Jumalan puolesta me kelpaamme kirkkoon vaatteissa kuin vaatteissa. Hääpari voi saapua alttarille joko yhdessä, tai morsiammen isä tai läheinen voi saattaa hänet kirkon puoliväliin, josta sulhanen tulee morsianta vastaan. Alttarille saavuttaessa vihkipari yleensä polvistuu. Vihittävien polvistuminen alttarille symboloi kunnioitusta pyhän edessä, jättäytymistä Jumalan siunauksen varaan. Vihkikaavan osat ovat johdantomusiikki, eli yleensä häämarssi, sitten alkusiunaus ja papin johdantosanat, mahdollisesti psalmiteksti, sitten vihkirukous ja raamatun luku ja papin puhe vihittäville. Tämän jälkeen varsinainen vihkiminen, joka alkaa kysymyksillä. Tahdon vastausten jälkeen ovat vuorossa sormusrukous, mahdollisesti sormuslupaukset, avioliiton vahvistaminen ja aviopuolisoiden siunaaminen. Kun varsinainen vihkiminen on suoritettu, on seuraavaksi yleensä vuorossa vihkivirsi. Tätä seuraavat yhteinen esirukous, isämeidän rukous, siunaus ja lähettäminen ja päätösmusiikki. Vihkiminen voidaan toimittaa myös morsiusmessuna. Avioliitto, joka on solmittu maistraatissa tai muun kuin evankelis-luterilaisen kirkon käytännön mukaisesti, voidaan pyydettäessä siunata. Usein kun hääpari poistuu kirkosta vihkimisen jälkeen, on tapana tehdä perinteinen hedelmällisyysriitti, eli heittää riisiä hääparin päälle. Heittämällä viljaa tai riisiä morsiusparin päälle, toivotetaan heille samalla siunausta, hedelmällisyyttä ja rikkautta.